Israel on pinta-alaltaan pieni maa, vajaat 21 000 neliökilometriä. Kuitenkin se on hyvin monipuolinen, erityisesti historiafriikille mahtava aarreaitta. Maa pursuaa muutakin kuin Raamatun historiaa. Arvokas historiallinen miljöö avautuu runsaana luonnon ulkoilmamuseoissa. Tällaisia luonnon ja kansallispuistoja Israelissa on noin 100. Toki muinaishistoriaa, arkeologiaa paljastuu tuhansissa muissa kohteissa. Israel on jatkuvasti Lähi-idän uutisten polttopisteessä. Nykyhistoriassa rauhaa arabien ja juutalaisten välille on yritetty vääntää noin 100 vuoden ajan. Tästä rauhanprosessista ovat erikseen Raamatun ajan konfliktit, islamin invaasio tai eurooppalaisten ristiretket. Toki ne vaikuttavat taustalla, kun 1800-luvun lopulla syntyy juutalainen kansallisuuskotiaate sionismi. Ja kaikki tämä yhdistyy uskontojen kiihkeyteen saada hallintaoikeudet pyhään maahan. Näistä monikerroksisista ongelmista sekä Israelin rikkaasta historiasta, kulttuurista tai vaikkapa korkean teknologian osaamisesta kerromme tulevina kuukausina teemoittain. Israelin todella vanha ja syvä historia auttaa ymmärtämään tämän päivän konflikteja. Israel on ehtymätön paikka niin päivän politiikasta kuin historiasta innostuneelle seikkailijalle. Tervetuloa mukaan seuraajaksi suomalaisen Lev Hatzafon eli Pohjoisen sydänyhdistyksen ajankohtaiseen Lähi-idän maailmaan.